tulla syvemmällä. Mutta mulla tulee kuudes vuosi nyt, kun on tullut uskoon ja yksin kotona tänään seurakuntalaiset nyt tuntee ja tietää mun taustan. Mutta mä olin tuommoinen niin kuin Antoni Nies, niin mä sen luo jo vähän viikonloppuna, tuli vähän rupaehtoja. Vähän kun mentiin eteenpäin, niin sitten mentiin jo välillä juutin viikolla ja loppuvaiheessa oltiin täysin alkoholisti. Että sieltä mun Jumala sitten olin yksin kotona, niin olen lattialle panin kaksi eri kertaa ja kädet ristiin. Mutta jos sä oot Jumala olemassa, niin ota mutta tää. Tää viina kiru pois. Että en mä omissa voimissa sieltä päässä. Ja Jumala näytti sen, että mistä se vapauttaa niin. Se on niin kaamen ja ei ole sen jälkeen tarvinnut. Ja Jumala on ollut hyvä mulle joka lailla. Joka aamu oikeastaan kiitos mielellä nousta. Ja kyllä se on jotakin sellaista, mitä ei saa rahalla. Eikä tuota. Mä en osata mun muuttaa niin mä ajattelen, että mistä mä olen Jumala nostaa. Sitä ei saa rahalla eikä. Se on yksi Jumalan armoa, jos se ja silloin mun se kutsuu, silloin pitäisi ottaa Jumala vastaa ja sydämeen. Ja ei niin heikkoa eikä huonoa olekaan. Jumala pitää omistansa huolta, että se on sen näyttänyt mun kohdalla. Vaikka itse luulin, että ei mistään tule mitään. Mutta se on, että niin kuin sanotaan, että mitä itse on huonompi, niin siinä se Jumala näyttää huonommansa. Se on heikoissa vahva sillä lailla, että luulisi, että ei mitään tule, mutta Jumala antaa joka päivä sen oman voiman. Markus. En pystyisi, että jos joku sanoisi mulle, että tuossa on miljoona rahaa ja uusi omakotitalo, että luovu uskosta ja mulla kaikki on sun. En mistään rahasta. Että se on jotakin sellaista, että se on niin kuin Raamatussa sanotaan, että minä en anna niin kuin maailmaa, että minä annan teille rauhamia teille annan. Se on sitä, mitä kaikki kaalehtuneet tulla vähän kuin viihteellä. Joku ottaa autokaupasta se, joku ottaa viimasta, joku jostakin muusta. Mutta se on, kun puuttuu Jumalan henki. Se on se, mitä toivon, että jokainen ottaa sen oman sydämeensä. Silloin ei ole mitään hätää. Minä toivon oikein paljon siunausta teille kaikille. Ja sellaiselle varsinkin, kuka vähäkään tuntee, niin minä vain sanon, että tätä ei saa rahaa. Että niin suurena mä pidän, että mistä mun on Jumala pelastanut, niin ei sitä voi sanoa kuvata. Se on jotakin sellaista. Varsinkin sellainen, mä osaan antaa sille arvon tosi paljon. Mä en osaa sitä sanoa kuvata, että mitä on, kun sä uskot siihen Jumalaan. Ja se on näyttänyt mulle, mitä on rukouksissa valtava hoito. Kun pikkusenkin on itsellä sitä uskoa, niin ei me muuta tarvitse. Jumala hoitaa lopun. Aamen.